Hei Benjamin, tervetuloa Radionovalle ensimmäistä kertaa. Jes, kiitos paljon. Kiitos, että sain tulla. Ja Ensinnäkin pitäisi sanoa, että onneksi olkoon. Ensimmäinen sinkku Underdogs on julkaistu nyt. Se on tosi iso juttu. Puhutaan siitä kohta enemmän. Mutta alkuun kaikki Radionovan kuuntelijat ei varmasti vielä tiedä, että kuka Benjamin on. Sehän alun perin on tullut Instagramin kautta tunnetuksi. Muutama vuosi sitten avasit Instagram-tiliin. Nyt sulla on jotain yli 200 000 seuraajaa eli huikea suosio. Ää, mutta tosiaan ensimmäinen sinkku Underdogs nyt julkaistu. Sä oot 17-vuotias Benjamin. Mitenkä sä olet päätynyt juuri tähän pisteeseen nyt niin kuin artistina? siis tää artistius on ollut pienestä asti iso haave. Ja en voi niinku sanoin kuvailla tätä fiilistä, että eka sinkku Underdogs on nyt julkaistu. Ja tota Instagramista siis, mutta tota, levyyhtiöt bongas. Ja tota, ää, siitä sitten mä päätin, että, hittu, että jos mä haluan tätä oikeasti, niin pitää treenaa niin ihan älyttömästi. Olla hmm. Ollaan tehty yötä päivää duunia tätä varten. Niin paljon ylä- ja alamäkiä, niin mikä ei ole tullut ilmoitteeksi tässä. Et ollaan tehty kyllä älyttömän paljon duunia. Missä vaiheessa tajusit, että sä haluat nimenomaan artistiksi tai ruveta tekemään musiikkia tosissaan? Mä en muista kenen keikkaa mä olin katsomassa niinku ala ajoilla. Mm. Mä katsoin, mä olin, että vitsi mä haluan tehdä tota. Saattoi olla muuten MTV Music Awards, jotka tuli siis telkkarista. Yeah. Mä olin, että vitsi kuin siisti, että mäkin haluan tehdä tota. Sitten mä hankin kitaran, aloin niinku kirjoittaa omi biisejä, lyrikoita. Sitten tota, niin kaikki tää sattuu. Mm. Tuli niinku, kuin... en tiedä. Miten sä, oot, öö, tai miten oot suhtautunut siihen, koska moni automaattisesti ajattelee, että okei, sä oot tommonen nuori söpö kaveri Instagramista tullut julkisuuteen, että, että osaakohan se oikeasti laulaa. Ja varmasti tulee aika paljon, voisin kuvitella, että sellaista niin kuin vähän nihkeetä palautetta ja ennakkoasenteet on sellaiset, että hän on vaan pelkkä tuommoinen kiiltokuva poika. Miten sä itse suhtaudut tohon? eihän sitä voi välttää. Et totta kai, et Instagram on uusi tapa, millä tulla. Et kymmenen vuotta sitten oli Idols, 5 vuotta sitten oli YouTube, nyt tulee Instagram, viiden vuoden päästä joku muu some taas. Et uusi tapoja tullaan koko ajan, tulee lisää. Ja öö, kyllä mä ymmärrän, miksi porukka ajattelee silleen. Mutta onneksi mä itse että kuinka paljon duuni tätä varten on tehty ja mä rakastan tätä, mitä mä teen. Ja sä haluat ennen kaikkea olla artisti. Siis ehdottomasti mä toivon, että mä saan tehdä tätä niin kauan kuin vaan elän. No, mutta se on hyvä, että on paloa hommaan, koska tietysti kun artistin uraa puskee, niin siihen tarvitaan paljon duunia. Niin kuin Benjamin äsken sanoitkin, äh, onko se vielä tässä vaiheessa ruvennut harmittamaan, nyt kun ensimmäinen sinkku on pihalla ja levyäkin jossain vaiheessa tulossa, että otsikoidaan aika paljon esimerkiksi lehdissä, että Suomen söpöin Instagram-sensaatio julkaisi biisin tai Instagram söpis. Häiritseekö sinua se, että niin, niin paljon keskittään tuohon sun muuhun kuin musiikkiin vielä tässä vaiheessa? No tässä vaiheessa se on niin kuin ihan ilmiselvää, että se niin mua verrataan, tai siis muistetaan Instagram-poikana, mutta mä toivon, että parin vuoden päästä muistetaan enemmän artistina, koska se on kumminkin se, mitä mä oon aina halunnut. Instagramihan mä en ois tässä tilanteessa, totta kai. Että Instagram on mahdollistanut tämän kaiken mutta se niinku on periaatteessa myös taakka, koska äö, mut muistetaan just Instagram selfie mitä mä en halua. Sä oot lukiossa, miten sä yhdistät koulunkäynnin ja nyt tämän musiikin ja muun, muun tällaisen niinku uran? Ennen kuin me kirjoitettiin sopimus tota, niin, levyyhtiön levy kanssa, niin me tehtiin vanhempien kanssa sopimus, että koulu pitää käydä loppuun. Ja siitä ollaan pidetty huoli, että nyt tota, mä tenttaan koulu eli koulu etänä aika paljon. Koska mä oon ollut täällä Helsingissä aika paljon, että mä käyn mm. kouluun, mutta just sitä, että koulu käydään loppuasti. No se on ihan hyvä. Sen jälkeen kyllä ehtii panostaa musiikkiin. Niin, niin, ja opettajatkin on sanonut, että nyt kun auennut tuollaisia ovia, että sä niin luvan ottaa unelmassa, niin koulu voi käydä vaikka myöhemmin. Mm. Että ollaan suhtauduttu tosi hyvin. Se on loistava. Hei, Underdogs Benjamin on tsemppibiisi. Siinä on semmoinen positiivinen sanoma. Mistä se oikein kertoo? Uh, Busy on Underdog, joka tarkoittaa altavastajaa. Ja biisissä lauletaan muun mm. muassa Just a Bunch of Misfits, joka tarkoittaa, että on niinku ihmisiä, jotka ei kuulu mihinkään joukkoon, että ne on yksinäisiä. Ja myös lauletaan siitä, että mikä este tulee vastaan, niin en pääse yli. Mikä on mun mielestä tosi tärkeää, koska mä oon itse ala-asteella ja ollut tosi yksinäinen ja mulla on sanottu, että et sä ikinä miksikään lauleeksi tuu, että herreistä, mitä sä kuvittelet. Mutta silti tässä sitä nyt ollaan ja mä niinku vaan jakaa tätä fiilistä tsempata muita jatkamaan tavoittelemaan unelmia. Mm. Biisin takana on muun muassa Joonas Angeri, joka on tietysti tehnyt Isaac Elia, loistavaa musiikkia Pete Parkkosen kanssa ja nyt kansainvälistä uraa luo. Sä mainitsit tuossa aikaisemmin, että sä itsekin kirjoitellut biisejä. Tullaanko kuulemaan nyt esimerkiksi tulevalla levyllä tai jopa voisiko seuraava sinkku olla Benjaminin itse kirjoittava kappale? Siis todellakin toivon, että se olisi ihan mahtavaa, että saisi omiin omii tekeviä itse tehtyjä biisejä levyllä. Mm. Eli sitä odotellessa. Nyt vaan pitää rustata hirveästi lisää kappaleita. <hankalaa> Joo, nyt aletaan vaan tekemään vielä nämä. No nyt olet saanut ensimmäisen niin sanotun puraisun musiikkibisneksestä. Onko sulle tullut tässä vaiheessa vielä mitään yllätyksiä? Koska helposti varmaan monilla uusilla artisteilla on jotain semmoisia ennakko-olettamuksia, jotka ei sitten ihan välttämättä olekaan totta, kun totuus paljastuu. Niin. No vuosi sitten mä ajattelin, että on pelkkää glamouria alla tämä kaartista. ja se, mitä niin näkee lehdistä se kaikkea. Mutta onhan se ihan älyttömän rankkaa. Yötä päivää tehdä duuni, eikä kaikki ole sellaisia, että aina menee hyvin ei todellakaan. On ollut monta yötä, kun, tehtyä, kun vaan halunnut itkeä, kun ei tehtyä, toimi, studio on mennyt päin, mitä, metsää. Mutta silti se on aivan mahtavaa. Että onhan tässä kaikki ihan uutta, enkä ole saanut kuvitella, minkälaista on. Mm, ja varmaan koko ajan tietysti oppii lisää, se on hieno Paljon oppii, joka päivä. Mm. No sä oot tunnettu Benjamin tietysti Instagramin kautta ja kohta musiikkisi myötä. Mitenkä paljon sua tunnistetaan, kun se kävelet tuolla kadulla? No onhan se lisääntynyt viime aikoina. Et, äh, vuosi sitten, mä, muista mä olin tosi hämmentynyt, kun yksi tyttö tuli kysymään kun Mä olin, että multa, kun, että mitä ihmettä? Mutta nykyään mun mielestä on ihan älyttömän hauskaa tavata uusia ihmisiä Kiva, kun tulee moikkaamaan, että hän periaatteessa tuntee mutta mä en tunne heitä, mikä on vähän sellainen välillä, se, mutta kyllä se on mun mielestä tosi siistiä, että pystyy jutella uusien ihmisten kanssa. Onko tullut sellaisia tilanteita, että, että esimerkiksi sinun ihailijasi ovat jotenkin täysin seonneet, kun ne on kohdannut Onhan sitäkin tapahtunut. Väli... Kerro joku esimerkki. Mm, no, meillä on ollut jotain tapahtumia jossain, ne on alettu oikein reppimään eikä päästä tyrti, mikä on aika sellainen pelottavaa, mm. Mut, Toisaalta eihän he tarkoita mitään pahaa. oikein ihania tyttöjä. Hei kiitos paljon Benjamin. Kiitos itsellenne.